paljon tuolla, että tuonne käytön pitää puristaa tätä sitten näin yhteen menee tuonne. No. Tämä on punnus. Tässä ei ole pohjaa. Onko taikuri esiintynyt? Tässä ei ole pohjaa. Tämä menee tänne ja kohtuun. No, nyt se on siinä. Sitten tuo voi jää latia valmiiksi tuonne. Näin. Ja niin kuin varmaan arvaatte, niin tämä käy nyt sitten tuohon. Tämmöinen tasapaino. Ja tässä on pohja. Joo, tämä on mittaasti. Ja nyt otetaanpas vaikka tuo kaura. Eli vehnä. Tuolla on kaura. Laitetaanpas se tuohon noin. Kaadetaan tuohon, siellä on semmoinen viiva tuolla sisässä. Ainakin sille korkeudelle saa semmoinen. No. Täällä on sitä kauraa. Ja nyt täällä oli tosiaan tyhjää. Veitsi sitten sen päällä punnus. Ja tämä on tyhjä. Sitten kaadetaan tämä vilja tänne. No. Sen jälkeen. Sitten jo vedetään tämä veitsi.